näin Jumalan kasvojen edessä, hänet, joka nimitämme isäksi ja pojaksi ja pyhäksi hengeksi. Amen. Tänään meillä on vuorossa psalmi 51, joka on katumuspsalmi isolla koolla. Hypäämme suoraan siihen. Psalmi 51 on mielenkiintoinen monesta eri näkökulmasta. Ensinnäkin sen otsikko on kiistelty tutkijoiden keskuudessa. Suuri osa kriittisistä tutkijoista sanoisi, että otsikko, joka liittää psalmin Daavidiin, on liitetty psalmin vasta myöhemmässä vaiheessa. Tämä olisi tehty siksi, että ne ihmiset, jotka kokosivat Raamatun, arvostivat nimenomaan vanhoja tekstejä. Uskottiin, että mitä vanhempi teksti on, niin sitä enemmän auktoriteetti sillä on. Kun katsomme psalmin sisältöä, niin huomaamme, että se sopiikin aika hyvin kertomukseen Daavidista ja hänen aviorikoksestaan Batseban kanssa. Yksi mielenkiintoinen piirre psalmissa on, että sitä voi löytää samankaltaisuuksia sen ja toisen Mooseksen kirjan lukujen 32-34 välillä. Toinen Mooseksen kirja kertoo kertomuksen siitä, miten Israelin kansa tekee syntiä Jumalaa vastaan Mooseksen ollessa vuorella, missä hän vastaanottaa 10 käskyä tekemällä itselleen kultaisen epäjumalan kuvan. Teksti kertoo vahvoilla sanoilla, miten Mooses rukoilee kansan puolesta ja miten Jumalan armo kuitenkin voittaa hänen vihansa. Paljon siitä, mistä puhutaan juuri mainitussa kohdassa toisessa Mooseksen kirjassa, heijastuu tässäkin psalmissa. Se heijastuu myös Daavidin historiassa ja itse asiassa koko. Jos tutkimme rehellisesti itseämme, havaitsemme paljon häpeällisiä piirteitä ja me huomaamme myös, jos tutkimme kirkon historiaa, paljon häpeällisiä piirteitä sielläkin. Tämä psalmi ei kerro pelkästään muinaisesta kuninkaasta tai laulajan uskonyhteisöstä. Se kertoo myös minusta ja sinusta. Nyt kuulemme tämän psalmin laulettuna. Kamera käy. Psalmi 51. Jumala, ole minulle armollinen hyvyydessäsi. Pyyhi pois minun syntini suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksestani ja anna lankeukseni anteeksi. Minä tiedän pahat tekoni, minun syntini on aina minun edessäni. Sinua vastaan olen rikkonut, olen tehnyt vastoin sinun tahtoasi. Oikein teet, kun minua nuhtelet, ja syystä sinä minut tuomitset. Syntinen olin jo syntyessäni. Synnin alaiseksi olen synnyt äitini kohtuun. Mutta sinä tahdot sisimpääni totuuden. Ilmoita siis minulle viisautesi. Ihmoa minut puhtaaksi isopilla ja pese minut lunta valkeammaksi. Suo minun kuulla ilon ja riemun sana, elvytä mieli, jonka olet murtanut. Käännä katseesi pois synneistäni ja pyyhi minusta kaikki pahat tekoni. Jumala, luo minun puhdas sydän ja uudista minut, anna vahva henki. Älä
tiesi sinusta luopuneemme, ja he palaavat sinun luoksesi. Jumala, pelastajani, päästä minut verivelvasta, niin minä riemuiten ylistän hyvyyttäsi. Luther kirjoittaa tästä psalmista. Vilpittömästi katuva sydän ei näe mitään muuta kuin syntinsä ja omatuntonsa kurjuuden. Sen vuoksi se, jolla itsellään on vielä jotakin neuvoa ja keinoa, ei voi lausua näitä sanoja täysin vakavasti. Hän ei ole vielä aivan kurja, vaan tuntee vielä itsessään lohdutuksen hivenen. Jumalan laupeuden lisäksi. Tässä tarkoitetaan, oi Jumala, ei kukaan ihminen eikä mikään luotu voi lohduttaa minua, niin suuri on kurjuuteni. Sillä tuomioni ei ole ruumillista eikä ajallista. Sen tähden sinä, ikuinen Jumala, joka yksin kykenet minua auttamaan, armahda minua. Sillä ilman sinun armahdustasi kaikki on minulle katkera ja kauheata. Mutta en pyydä mitään pientä armahdusta, vapautusta ajallisesta ja ruumillisesta hädästä, vaan pyydän sinua armahtamaan suuren laupeutesi mukaisesti ja vapahtamaan minut sielun hädästä. Jäämme tämä katumuspsalmin äärelle. Ensi kerta meillä on vuorossa psalmi 102. Siihen asti. Siunatkoon ja varjelkoon teitä kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen.